Arvoisat osaolaiset, oikein hyvää uutta vuotta 2022. Pieni katsaus kuitenkin 2021 vuoteen. Muutama seikka. Taloustuloksemme on tasapainoinen ja hyvä, joka luo pohjan tälle alkaneelle vuodelle. Saavutimme opinnoissa, nimenomaan opiskelijat saavuttivat opinnoissaan hyviä tutkintotuloksia, ja tutkintojen määrä lisääntyi, joka vahvistaa toimintaamme. Haasteita toi tietenkin korona. Edelleen opiskelijoiden toiminta on häiriintynyt, opiskelupolku on häiriintynyt koronan takia. Mutta viime vuonna oli pitkästä aikaa kouluterveyskysely, ja sieltä tulee lohduttavia tietoja. Nimittäin opiskelijat ovat kertoneet, että opettajien heihin osoittama ohjauksen taso ja välittäminen on lisääntynyt. Näin siis korona-aikana. Siitä iso kiitos kaikille. Valitettavasti korona-aika jatkuu, joten muistakaamme ennen kaikkea vahvasti maskien käyttö ja ottakaamme rokotukset. Tämä vahva suositus kaikille opiskelijoille ja henkilökunnan jäsenille. Tähän korona-aikaan sopii lausahdus. Vaikka näyttää siltä, ettemme etenisi niin nopeasti kuin haluaisimme, muistakaamme, että etenemme kuitenkin. Pitäkäämme huolta toisistamme vastuullisesti. Osa. Kaikki on mahdollista.